Yksi maailman suurimmista mysteereistä, mitä nerokkaimmatkaan tiedemiehet eivät ole pystyneet ratkaisemaan, on. Mitä tulee, kun yhdistetään pallo ja grilli? No siitä tulee rikkinäinen pallogrilli. Niin huono, niin huono. Tämmönen majakkahan näyttävä ja hieno kohde. Vähän liian helppo, kun se on noin suuri. Mä luulen, että siellä osuu kuka tahansa, mutta laitetaanpa siihen viereen tuommoinen pieni tölkki tuonne. Ihmiset ymmärtää tästä kontrastista, miten vaikea tämä trickshot-homma on. Maalivahti ei ainoastaan potkaise, vaan hän myös heittää, niin mitäs me heitettäis tällä kertaa? Voila, sanoi joensuulainen, kun Karjalan piirakan tilasi. Oliko se munavoillaa? Ai, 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 ai. Tämmöisessä trickshot-maailmassa on hyvin tärkeää se, että sulla on tietysti joku kohde, mihin potkaistaan. Kuten osaatte jo päätelläkin, ihana ulkohuussi. Kohteen ei aina tarvitse olla siisti. Se voi olla nyt tällainen. Ja
tärkeähän on, että se menee sinne aina ensimmäisellä yrityksellä. Ja nythän oletetaan, että minä potkaisen suorassa linjassa, mutta teemme siitä vähän haastavamman ja potkaisemme tuosta seinän kautta, niin sitä tulee heti mielenkiintoisempi. Sinne se meni. Osumalla viikonloppu viettää ohivedolla takas treeneihin. Viikonloppu viettää. Excellent save, sir.